Päätösjaksot vedetään kyllä semmoset lärvit sitten, että oikein hyvää torstaita ihmiset! Tervetuloa taas Temptation Island-videon pari. Viime jaksossa me jäätiin siihen, kun Mattu ja Jape tuli sisään ja tekemään jotain. Mattu näytti vähän silikoonitissiä. Ja Jape flirttaili kaiken näköisille naisille siellä, voi Jesus Christ. Joulukalenteri lähestyy. Seuraava Temptation Island-video, mikä tulee, niin tulee olemaan joulukalenterin yksi luukuista. Ja ota myös kanava tilaukseen, koska me tiedetään, että siellä on erittäin iso osa edelleen teitä, jotka ei ole tämän kanavan tilannut, mutta edelleen kuitenkin katsoa meidän videot. Lähdetään suoraan katsomaan jakso 13. Viettelys, kiusaus, houkutus. Hyvää huomenta. Huomenta, komistus. Voi kiitos. Huomenta, kaunottaret. Sitten Sami on niin vitun pelimies oikeesti. Inkku lähtee mukaan. Kyllä mä täältä niin... Kato! Inkku lähti treffeille. Kippis. Juuso, kuka on sun valinta tänään? No jos tää meidän sininen lammas Tinki tulis sieltä vaikka sitten. Sininen lammas. Juuso tuossa eilen halus ottaa mua sivuun ja vähän kysellä, että onko mulla kiinnostusta hänestä. Ja haluis tietää nyt niinku varmaan vastauksen, että se oli vähän jännä ehkä, että hän halus sitä kysyä, mutta sanoin, että kaverina hänet pidä. Mun pakko sanoa, että mä en tykkää tosta Tinkestä oikein. Joo, ei. Arne, kuka on onnen likka? Tällä kertaa hän on Anniina. No mä ohkasin Anniina nyt tällä kertaa treffeille ehkä sen takia, että kiva, että se päivä nyt kuitti. Toi on vähän ton Amalian näköinen. Siis sama vibe silleen, tommonen... Miten se näy silleen? Brunee kiltti koulutyttö. Juuri näin. Jape. Terve. Sulla toiset treffit edessä, mutta kenen kanssa? No Violan. Jäpenkaan kivalle. Mä tiesin. Mut kaikilla teillä on yhteistä tekemistä sit tänään illan bileissä ja tänään vuorossa on polttari. Yeah! Tulee varmaan rajuimmat bileet, mitä meidän puolella on näkynyt. Polttarit. Nyt tulee sitä asuja. Nyt tulee asuja ja nyt tulee meininki. Nyt vois joku kundi lähteä kyllä vittuun, kun on nyt... Joo. Mä uskon, kun ei ole lähtenyt hetkeen missä. Mikäli haluatte pudottaa sinkkumiehistä jonkun, niin siihen avautuu mahdollisuus nyt. Mitä tehdään? Me pudotetaan tänään kaksi. Kuka on ensimmäinen putoaja ja minkä takia? Se tulee olemaan niin vaikeeta, mutta pudotetaan Lenni. Lenni! Täällä. En olisi uskonut, että pääsee edes näinkään pitkälle tässä hommassa, mutta kaikki mitä nyt tuli, niin on ihan voitettu vaan. Mukava päästä kotiin. Ja kuka on toinen putoaja? Kaikki tietää, että meille kaikille yhteishenki on tosi tärkeä asia täällä ja Make ei valitettavasti tue tätä, niin on sun aika lähteä kotiin. Noin. Mä koolasinkin vähän sitä. Joo. Lenni lähti! Noin kai siinä sitten. Ja pakko sanoa, että niihin, verrattuna niihin ekaan pari jaksoon, niin Lenni ei ole kauheasti ollut enää ohjelmassa mukaan. Se ei ollut semmoinen kulimeli. Jep. Mä ajattelin, jos Veikka haluaisi lähteä mukaan. Tietysti. Veisin nyt ton Tinon. Mä haluaisin Jesse lähteä. Ehdottomasti. Nyt menee kyllä ihan ristiinrastoon. Menee. Musta on tylsää, että toi valitsee sen Inkun koko ajan. Niin jo. Mä haluaisin viedä Väinön. Hyvä Väinö! Yksi tärkeä elementti suomalaisessa kesäjuhlissa on totta kai polttarit. Hirveetä ränniä kyllä koko ajan. Tää on varmaan raskasta. Jussi ja Inkku odottavat päivätreffeiltä vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Mä odotan näitä treffeiltä, että me päästään tekemään jotain actionia. Jumalauta. Vittu ihan oikeasti. Vittu leluja oikein. Ei ollut kyllä kummallekaan mitenkään hirveen tuttu laji, että kyllä tässä vuosien saatossa on vähän tatsi jäänyt. Vittu, onko ihan oikeesti? Onks nyt näin jo ideat loppu siellä Kainuussa? Haluisit sä lapsia joskus? Haluisin. Kuinka monta? Kaksi. Miksi kaksi? Yksi oli jo vähän ja kolme on liikaa. No aika timanttiset perustelut oli se. Niin kuin rento meininki, että ei me niin kuin stressata turhaan siitä, että miten tavallaan tämän pitäisi edetä ja millaisia tunteita tulee, vaan mennä. Hei, tää on ihan idiotin näköistä, hiakalla leikkiminen ihan oikein. Aikuiset ihmiset tekee kakkuja. Mulla on semmonen fiilis, että kyllä, että mie haluan olla Jennan kanssa koko loppuelämä, mutta mie en tiedä, onko mulla sitä fiilistä enää viiden vuoden päästä. Ja miksi tuhlata omaa aikaansa ja sen toisen aikaa, jos ei olla niin kuin päätetty, että hei, nyt onkin se oikein. Turpa kiinni. Se oli aivan invalidi väite.
Juuso ja Tinke pääsevät testaamaan sorminäppäryyttään, kun päivänä treffiohjelmassa on korutyöpaja. Ehkä siinä Jessassa tietysti on varmaan semmoista uutuuden kehitystä, kun hän ei ole hirveän pitkä aika ollut siellä. Ja voi tietysti olla, että Jesse on niinku tämmönen vähän niinku varajuuso siellä sitten. Varajuuso? Meidät huomioonottavia tyttöjä me täällä ollaan, mutta tänä iltana se saattaa vähän muuttua. No meillä on tytöt ollut aika kiltisti tähän asti, että ehkä tää avaa heissä vähän uusia puolia. Joo. Oho! Aarne vaan ihan sieltä messissä. Kela on 4 jaksoa sitten, niin Aarne ei kyllä olisi ottanut takia. Jaha, konkkari kädessä. Ei, mä tunnistin ton nauru. Seuraava. Mä tunnistan nauru. Ei vaan, joo, sori. Ilmeisesti ei ole mitään ongelmaa lähteä näihin peleihin mukaan ja se on vaan tosi kiva. No Japelle ei ole mikään ongelma mihinkään, se vetää kuin pieni koira siellä. Tästä illasta on aika villi. Niminen on Jope. Mulla on vähän tuhti massu. Mutta elämästäni puuttuu Mahti Tuuleeko. Oh! Vittu toi oli hyvä. Mahti Tuuleeko. Älä parhaat. No mä koen, että mä oon rennoimmillani. Onks toi Arne on ihan juuressa? Tuntuu, että tässä viikon sisään on vasta päässyt oikeasti tutustumaan Arneen, että koko ajan tykkään hänestä enemmän, että tykkään, että hän on kumminkin rauhallinen. Fuck that. No Amalia ja Veikka tuossa käsiraudoissa viihtyi aika hyvin yhdessä, mutta Pyry on siitä näyttää olevan vähän semmonen ehkä etäytynyt sen takia, koska Pyry koittaa tässä edelleen. No, Pyry on vielä, ja Pyry on kyllä tommonen törppileri siihen. Jos nyt vähän lämpää. Amalia vähän mulle. Amalia menee taas nukkuun. Vetääks se nynää? Joo. Mulla on vielä. Wuuu! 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 Mitä helvet? Joo! Ja että Jennan puolelta siellä on aina joku yksi henki. Vittu, tää on kyllä vitunmoinen jätkä oikeesti. Haat sä ruoski? No en mä haluu, mutta mä mietin, että missä se yks on. Eikö sä haluut? Kyllä sä haluut. Purenko? Vältsä vettä. Oi vittu. Mä tiedän, mitä sä haet tuolla. Oi vittu. Nää on ihan hulluja nää kaksi niinku ihan oikeesti. Helvettiä järkeä. Hei, et sä nyt, no ei voi nyt taas olla mahdollista. Kyllä mä oon niinku koettanut tehdä sen sulle selväs, kuinka niinku ainut. Jussi! Avaa ne silmät nyt, Jussi! Siis miksi tässä pojat suutelää? Veikka. Meido. Onks Japel mitään syytä uhkaan? No ei, toi on paha, koska mä en tunne Jappeen yhtään, mutta mä laitan vaan vastaan tähän meidät, kyllä mä haluin. Ei, okei. Okay. Vittu, eikö joku noista huvut tonne nyt jossain kohtaa? Joo, varmaan jossain kohtaa ampumassa. Minä, Mattu, Meido 300, sit sinne tuli vielä Jonna ja Tinokin. Menkää nukuttiin sit porukassa. Hei Jonna ja Tino, teittekö te jotain, mistä jätkien kongi kolahtaa? No, kerpölyä nyt meille. Hyvää yötä. Ei tässä oo mitään järkeä. Toi ei jaksa niinku edes yllättää enää. Ei. Mokasin, kun se jonkun... Toi on aamu asti vetänyt vaan. Oh, kato aamuaurinko. Jumalauta! Okei. Okay. Vielä on kyllä ihan ihastuttava ihminen, että kyllä hänet vie ihan mielellä treffeille ja musta tuntuu, että tullaan viettää aikaa tänään tosi paljon yhdessä. Se on vaan niin aidon oloinen tyttö. Voi, ja sitten taas iltanuotion pariin. Tää on kyllä tää H-hetki aina näille jaksoille. Hyvää iltaa. Ilta. Entäs Arne? Sä oot tässä päivä päivältä vapautunut enemmän. Mm. Tuntuuko siltä, että matka jää kesken? En mä oikeastaan usko, että nyt vihdoin ehkä tuli se raja vastaan, että on saavutettu täysi vapautuminen. Hyvä Arne. No, Amalia ja Veikka tuossa käsiraudoissa viihtyi aika hyvin yhdessä. Mä oon valmis toteuttamaan Amalian häähulluuden tänä iltana. Katsotaan miten käy. Siinä tulee kyllä Pyryllä ja Veikalla aika. No se Pyry saa syödä. Sulla oli vähän hämmentynyt ilme tuossa lopussa. Minkä takia? No mä koen, että video jäi vähän lyhkäseen, että ei siinä niinku tapahtunut yhtään mitään. No siinä oli Amalia ilta aika lailla highlightit tiivistettynä.
Niin kai sitten. Pyry ja Veikka edelleen siellä kuvioissa mukana. Vittu, toi Pyry voi sit kipittää kattoa. Jos Veikalta tulee kutsu Amalialle kahville, niin onko se ok? Totta kai se on ok. On se ok, että Amalia lähtee sen toiselle poliresortillekin, niin ei se kahvi varmaan sen pahempi ole. Mitä? Aika jännä. No varmaan kato, kun toi Aarre tietää, että se on itse painanut ihan vittu munahuurussa ja bileissä, että Amalia on ollut tollanen pikku perse. Menee ihan vituskin. Jos sä Jennan tunnet kohtalaisen hyvin, niin mitä sä luulet? Onko se tarina syvennyt entisestään? No, veikkaas, että se on vähän semmoinen, että länsirintamalta ei mitään uutta, että tuskin siellä mitään ihan hirveän ihmeellistä on. No, nyt me nähdään, miten on käynyt. Mä oon sieltä varma, että raipparinki tekee tänään paluun. Koska ne metrilakut voidaan nyt vaihtaa ihan oikeisiin välineisiin. Hirveä, kun minua pidetään hirveän pervona ihmisenä täällä. Ei, että... Ois ehkä pitänyt olla vähän rajumat kyllä Jennalle, kyllä se... Siis nää on ihan... Mitä nää niinku... Eikö nää niinku vittu osalla normaalista? Ei. Jessen kanssa tykkäs olla paljon, istui kahdestaan ja jutteli ja naureskeli ja vähän niinku vetäytyi muusta porukasta sivuun. Nyt on tollasii. No hei, tää ei oo mikään Love Island, vaan tää on Temptation Island. Ei täällä pariuduta, vaan täällä piletetään. No oliko mitään uutta? No eipä kyllä sillä oikeastaan yhtään mitään kontenttia ollut. Sä sanoit silloin ihan alkutaipaleella, että jos ihastuu, niin sillä ei mitään voi, mutta kysymys on, että viekö sen ihastumisen pidemmälle ja antaako sen kehittyä, mutta eikö toi ole just sitä? No, mun mielestä tämä on jatkunut samalla kaavalla pari-kolme videota, että ei tässä nyt sinänsä mitään kehitystä niin paljonkaan tapahtunut, se on niin ehkä jäänyt sille samalle tasolle, mutta koko ajan ollaan kuitenkin kahdesta voitellut ihan hirveästi niin kuin minua hetki kattanut sille. Ihan rehellisesti, onko sä ollut mustasukkainen missään vaiheessa? On semmoinen pieni huoli ehkä jo herännyt, mutta ei niinku sille mitään hirveän vakavaa vielä. Tää on kuitenkin jännittävää tällä hetkellä. Katsotaan, miten toiset bileet meni. 3, 2, 1 Tässä on tällä hetkellä kahleissakin ja... Meidän tuli vaan varastaa mut. Mut se oikeesti on mukavan oloinen, on oikeesti. Mun mielestä meillä on Matunkaan aika samankaltainen huumori, että hauskaa meillä on ja joka tilanteessa niin kuin helppo keskustella Matunkaan. Ihan niin kuin, tosi kiva tyyppi mun mielestä. Kuka on kiinnostavin äijistä? Tai kiinnostavin jättöväinen? Ai minä? Joo. Kyllä, Ben on poikaistua materiaalia. Hän on lojaali ja luotettava, niin se on ainakin yksi ihan tosi tärkeä piirre, mikä pitäisi olla parisuhteessa kunnossa. Aika chilli. Oho. Aika chilli kyllä. Tarjosko tää video yllätyksiä? No tää video oli se, mikä olisi ehkä pitänyt olla se eka video. Tossa ei ollut mitään pahaa. Tuo oli niinku kiva video ja kiva nähdä, että siellä on myös osattu ottaa ihan fiksusti. Että ei aina vaan oo sitä seksi, porno. No älä sinä nyt sano mitään, hei. Noista sinkkukundeista Väinö on nyt tän alun perusteella päässyt kaikkein lähimmäs. Näet sä siinä potentiaalia, että ihastumista voisi tapahtua? Näin potentiaalia ja mä oon ite alkanut jo vähän miettiä. Tää on kyllä tosi epävarma parisuhde. Nää on siis ihan... Kaksi kautta putkeen tullut muutenkin tähän. Vähän pelkään kyllä sitä, että joku päivä hän vielä vaan tekee sen. Niin kuin hyvin tiedetään, niin Matulta se ihastuminen käy halutessa aika nopeasti ja helposti. Kyllä vaan. Jos sun nyt pitäisi joku vastaus antaa, että mitä sä haluut teidän tulevaisuudelta, niin mitä se on? Meille sopisi joku semmonen aika uusi ja puhas startti, missä me arvostettaisiin toisiamme enemmän. Mitäpä jos vaihdat naista? Joo, mä en usko, että uusi startti auttaa tuohon enää. Vanhat painaa kuitenkin. Saataisiin tämä suhde käännettyä vielä semmoiseksi tosi hyväksi, että meillä olisi niinku 10 vuosien tulevaisuus tässä. Joo, 100 varmasti. Katsotaanko video? Mitkä ne jutut sit oli, että mihin sä niinku Jussissa rakastuit? No just kun Jussi oli niin kiltti ja sen auttavainen. Kiva, kun tässä tulee nyt tää, mikä ihanaa Jussi soi, ja sit kohta kuuluu sen jyskyttään. Samassa asennossa housut meni kanssa. Niin. Voi. Sä huomasit, että jäänyt tohon nilkkoihin vielä. Se on niin kiltti ja sellainen niinku... Niin sit jotenkin mä vaan niinku eilen harmitti ihan pituusti. Se nyt päivänselväähän tässä on, että Jonna ja Tino päätyvät samaan sänkyyn. Se on niinku aina ollut joka bileissä, se on niinku tullut semmoinen... Jumalauta. Noin. Selvinpäin Jonna puhuu vielä parisuhteesta ja löytää teidän suhteesta hyviäkin asioita yllättävän paljon.
Mut sit kun tulee muutama alkoholiannos, niin sitten ammutaan pajatso taas tyhjäksi. Vesittääkö se kaiken? Kyllä se vesittää kaiken ja sitten vähän vielä palatakseni tuohon puheisiinkin. Hän puhui nimenomaan menneessä muodosta, kuinka mä olen ollut joskus jotain. Kyllä mä itse kuitenkin koen vielä, että mulla suhde on olemassa niin kauan, kun sen kasvokkaan voi päättää. Tää Jussi oikeesti vaikuttaa ihan hyvältä jätkältä oikeesti. Kun eihän se oo inkunkaan muuta. No ei, no siis ne on ihastunut niin toisiinsa. Kuinka paljon sä oot ite valmis ottamaan vastuuta siitä, että tää on mennyt näin perseelleen? Todella paljon. Tältä iltaa tää oli tässä. Hyvää yötä. Järkyttävää kyllä. Mitä vittua se muija ei sanonut sulle missään vaiheessa, että se ois ihastunut suhun? Ei se toi niinku videota tajuu yhtään mitään tuolla. Mitä tää vauhko oikeesti? Tää on ussinut tää nyt 2 kertaa ja mitä tää niinku, miksi toi vauhko? Tuntuu jotenkin, että kun ne näkee kumppaninsa tossa niinku video, niin ne unohtaa ihan täysin, että mitä ne on itse tehnyt. Hyvää iltaa. Iltaa. Miten sä Mattu voit? En kovin hyvin. Mikä vaivaa? Haistaa tosi paljon. Mikä? Pelkään koko tosi paljon, että mitä se Jope tekee siellä. Ja... Sullakin oli Amalia tunteet pinnassa viime kerralla. Sä et viimeksi oikein pystynyt sanottamaan, että mistä se itku tuli. Ootko sä nyt löytänyt sille syyn? No joo, mä oon pohtunut asioita ja mä en oo vaan nähnyt Arnea niin kuin tollasena. Niin yhtäkkiä kun se on muuttunut, niin sit se tuli. Väärä mies sulle! Jos et sä oo nähnyt sun miestä, kun se pitää hauskaa, niin on vähän outoa kyllä. Kyllähän nämä bileet varmaan niin menee sillä aika viinan huurullisessa merkeissä ja... Loppuillasta se oli sitten tuolla kaljatökki kädessä haahuili. 2 juomaa kädessä sisään. Sitten loppuillasta hänellä välillä tulee tällainen niin kuin läheisyyden tarve, että hän haluaa tulla niin kuin jonkun lähelle tai halailemaan tai muuta. Olisi kovasti myös halunnut tulla sinne meidän kutulualaan sänkyyn, mutta ei sinne oikein mahtunut. En mieti, onko toi joensuolainen tapa, mutta se on meidän tapa. Toinen laittaa pilli ja toinen laittaa kortson sinne. On näillä mennä. Jokainen tyylillään. No mitä muuta tosta videosta jäi mieleen? No saattaa olla oikeesti ihan asiallinen pari. Mä uskon. Toivottavasti toi ei nyt hajoa. En mä usko, että tää hajoa. Katotaas nyt sitten, hei. No Arne, jatko samalla vapautuneella meiningillä? No tänäänkin on ollut mukavat bileet. Kippis. Ai tällain. NYT nyt. Tuntuu, että tässä viikon sisään on vasta päässyt oikeasti tutustumaan Arneen, että koko ajan tykkään hänestä enemmän, että... Niin, no Arneen mä en paljon nähnytkään, kun se oli Anniinan kanssa aika paljon, mutta... Hyvin näytetään. Joo. Miksei näyttää? Missä tähdät on? Aurinko nousee jo. Samaan aikaan, kun sä olit jo nukkumassa, niin Arne katsoi Anniinan kanssa tähtiä. Ja niin pitkään, että aamu jo tuli. Koet sä, että... Te ette saa tästä ihan yhdenvertaista kokemusta. No en kyllä koe, että eikö saataisi niinku yhdenvertaista kokemusta. Et nukkuminen on perustarpeita ja tarvitsin sitä tarvetta. Niin... Voi vittu! Ei jumalauta! Tää on ihan pitun raskas, Mimmi. Tää on ihan pitun raskas. Nukkuminen on perustarve, sitä tarvitsen. Sitä niinku välttelee kaikkia tommosia negatiivisia asioita. Se kiertää kaikki. Joo. Missään nimessä niin kuin pelota tai muuta. Ja musta on hienoa, että hän pystyy niin kuin muillekin puhumaan niin kuin ehkä vakavia ja avautumaan kuin minulle, koska se voi oikeasti käydä ihmiselle tosi raskaaksi, jos niin semmoista henkilöä ei ole. Pystyykö se tarjoamaan tarpeeksi haastetta tolle uudistuneelle Arnelle? No ehkä se selviää vikalla iltanuotiolla. Musta tuntuu, että Arne sanoi, että sorun on vittu. No katsotaan, mihin suuntaan tarina on mennyt. On niin kova fiilis, että on kyllä pakko katsoa kaikki kortit, että mihin tää ilta vie. Okei. Vielä on kyllä ihan ihastuttava ihminen, että musta tuntuu, että tullaan vielä. Paha video! Tää on aikaa tänään tosi paljon yhdessä. Kun oli tää, että Jope oli käynyt pettämässä, niin sitten Matto oli pyytänyt sinne jonkun puoltutun miehen. Ja sitten Jope oli yllättänyt heidän kodistaan, yhteisestä sängystä. Mattu puhui mulle ihan jäätävän kauheita asioita. Ja sit mä joudun kuuntelemaan noita asioita läpi meidän riidan silleen, että joo, okei. Ja mä tiedän, että hän ei tarkoita niitä, mut kun niitä on vuoden jo kuunnellut, sano menettää tarkoituksen.
Kävit selkeästi monenlaisia tunteita tuossa läpi. Tosi niinku huomaa millään tavalla, miten se on tullut tänne todistaa yhtään mitään. Että se uhriutuu tuolla, niinku yrittää oikeuttaa sen omaa, niinku omia perseilyä. Osaatko kuvitella, että miksi hän tekee noin? Se kokee varmaan niin jotain syyllisyyttä siitä, mitä se itse teki. Ja se yrittää tavallaan itselle ja muille todistaa, että ihan yhtä paska mäkin on. Ja sit se kusettaa tuolla niitä muija. Sillä... Ja ei todellakaan pidä paikkaansa. Se on totta, että mä pyysin silloin, kun se kertoi mulle, että se oli käynyt paneista muijaa. Ja sit mä laitoin viestiä yhdelle puoltutulle, että tuu tänne näin, että mä haluun, että sä tuu tänne mun luo panemaan. Koska se panikmaattelee, että mä haluun... No mitä pittua? Se ei tullut se jätkä sinne, se oli vittu parkissa siinä pihassa ja niin mä laitoin sen viestin, että älä tuukkaan. Niin mä en tiedä, miksi se on vetänyt sen tarinan sellaiseksi, että hän on yllättynyt meidät sängystä. Periaatteessa on. Tuohan käytänyt sama asia. No ei tuommoista läheisyyttä pitäisi olla jätkällä jonkun muijan kanssa, kun se on just käynyt pettämässä. Mä oon tullut tänne todistaa asioita. Selvittämään, että saadaanko tämä. Kyllä on vitun koomista, kun yksi parku. Mua vaan naurattaa ihan helvetisti. Niin ja mietit tokaa ilta nuotio. No jätkää, mä en tajua. Haluatko mennä ottaa vähän happea? Annetaan Matun hetki vetää happea. Jonna, nyt on sun vuoro. Kyllä Jussi on tehnyt sen tosi selväksi, että niinku, mä oon spesiaalitapaus siinä mielessä, että ei lähtisi kenen vaan seurassa pettämään. Ainakin on tullut jo selväksi, mistä tykkää. Vähän tämmönen erottiset polttarit. Ei vittu, mitä se tekee. Nonni. No mitä siitä jäi mieleen? Mua vaan oksettaa se käytös. Se on oikeesti ihan vitun oksettava. Mitä vittua se muija ei sanonut sulle missään vaiheessa, se olisi ihastunut suhun? Ei sitä niinku idiootti tajua yhtään mitään. No sanohan! Kännistä vittuu, joku haluaa sitä. Vittu, ei todellakaan halua. Mä oon varmaan, että sit vedetään matto niinku niin lujaa jalkoja alta ja hän tulee vitturissanen pettymään. Okei, tää, siis onhan toi aina mahdollista. Tää on vähän katkera vissiin. Pitää nyt olla sillä lailla, että se ei oo muka tehnyt niin pahaa, kun hän ei oo harrastanut seksiä tai mitään muutakaan. Vaan, että kun se on vaan ihastunut ja läppiistä, niin se ei oo niin paha sen mielestä. Niin, mutta onko tuossa tilanne se, että vain pano puuttuu? Kaikki muu on periaatteessa jo nähty. No mun mielestä aika lailla joo. Vittu mikä mulkku, anteeksi. Oho, sano neiti Tinon paniaa. Joo. 3 kertaa. Joo. Tino on ollut 2 kertaa kullisun sisällä sormet, niin en tiedä. Jesus Christ, tää menee pahaks tää sarja. Koko ajan tää menee pahaks. Miten tää matka täällä jatkuu vai loppuuko tää tähän? Joo, kyllä mä oon päättänyt, että tää loppuu nyt tähän. Jaha! Jaha! Mitä? Jos nyt ihan täysin rehellisiä ollaan, niin mä ehkä toivoisin, että Mattu jättäis mut tossa, kun mennään tuonne. Holy shit! Se oli Jussi! Nyt oli varma Jussi. Pakko oli. Holy shit! Nytkö se sitten teki sen, sit se Jussi sitten se niin kuin... Ensi jaksossa näkyy, kuten näytte, sieltä pari lähtee ja joku... Eli nyt se kanava tilaukseen, jos et sä ole sitä vielä tehnyt. Nähdään ensi torstaina, katsotaan vähän lisää temppareita.